Hei! Tässä on toistaminen se kotipäin. Minä olen kommando. Tulen tässä erikoistehtävältä. Käskyjä voi tulla milloin tahansa kommandolle, niin käsipuhelimeen. Yes! Roger that, I am on the road. Enemy is coming. Yes, yes, I shoot the enemy, yes, I have the bazooka in the backstack. Peräkontissa, in backstack. Ah, patsuka! Jees, jees! Ah, se patsuka! I am the Special Forces Commando. Yes, yes, yes. What the fuck is happening here? Mitä täällä tapahtuu? Täällä on joku vitu linja-aatta, kun ne hinnoo tuossa. Joo. Että semmoista. Tästä tosiaan kodia ja tuota, tänne varmaan tullut tänne pottukoirakalastaa, kun on vähän uusia settejä, mitä on tullut, vähän esittelen siinä ja semmoista ja tuota. Mitäs muut? Niin, ja sitä messusta sitten, niin minä olen sillä messulla, niin minä lähden sinne ensi viikon keskiviikkona. Ja minä olen sinne 13. päivä asti, eli viikon keskiviikosta keskiviikkoon, seuraava viikon keskiviikko. Ja sinä niinä päivinä on sitten siellä Veikkaustoren osastolla tavoittavissa. Ja ensimmäisenä viikonloppuna siellä on kalapeleen tekijä, sitten on Elmeri Olli on ja meidän osastolla on Allas kanssa, missä näet, että Olli on siinä ja sitten on Jaakko ja viikolla on Jaakko ja Olli on niinku kumpanakin viikonloppuna siinä, kun se meissut on. Olli on vetämässä souta siellä ja siellä on vaikka mitään. Jikiseinä meillä on siellä niin yli 15 metriä pitkä. Kyllä löytyy herkkuja sinne, kun tulee kuule, niin on kuin karkkikaupassa. Ja semmosia. Sitten messulle ja näin pois päin. Tein tästä kotiin vähän vaimoa herkki. Mä katson, että olisiko sinne viikonloppuna olisiko sitä mitään vaimoa herkintä videota ja näin nikkästi. Kiuruväen Tepolilla kävi tuossa kahvit juomassa töiden jälkeen. Kiuruväen Tepoili on Savon paras huoltoasema. Suosittelen kaikille, jos käyttää Kiuruväen, niin Kiuruväen Tepoililla kannattaa käydä. Se on vanhan liiton. Se on vähän niinku vanhan liiton huoltoasema, ettei oo mitään lälläriasemia. Vanhan liiton huoltoasema ja kaikki pelit ja pensselit löytyy sieltä. Mun on vanhan kansan palvelu ja näin rikkeästi. Mutta eikä tässä tämän kummasempia pientä vlogia ja näin. Pitää lopetella, että okei, Roger that, I am coming now. Joo, se on, morjens.